haastamaan. Pääseekin keskityspaikoon, niin lähtee keskittämään. Irfan Sadike pääsee pallon. Addai tiputtaa Sukundalle, joka laukoo ja pallo on maalissa. Reilu on. Pallon alkulla paikassa vain yksi kieltapaita ja lähtee nopeasti sitten pelkoluostamaan vastaan. Tompo. Ja palautuu samalle laidalle Sukunda. On boksin sisällä takaviittoon paikka ja sieltä lähtee Kutia, loistava maali jälleen. Hyvä pallo Irfan Sadikin paikka on siinä ja tämä on kolmalla. Paikallaan. Keskittää. Ja sinne pääsee Huhtala paikalle! Ja sinne pääsee! Huhtala välissä. Jassin Adam ei saa pidettyä palloa itsellään. Mikke Veikkanen vastaa Notso Knutilan juoksukilpailu. Veikkanen voittaa juoksukilpailun ja pääsee laittamaan pallon. Ihan helpoin mahdollinen pallo ole. Se laukaus jää ihan muuriin. Sukunda vasuri vapauksi. Jesse huutaa nostaa Pepoa hyökkäystä. Sukunda ottaa vasuri vapaaksi. Sukundalta lähtee laukaan. Zombo löytää hienosti keskelle Sukundan. Sukunda lähteekin laukomaan. Sukunda laukoo, mutta... Tekee hyvin työn alaspäin. Loistava laukaus. Jeff Addai. Sukunda löytää suoraan. Loistava syöttö Esualle. Esu ajaa boksiin, toimittaa maalille, josta pääsee kotaan neljä. Sukunda. Sukunda ajaa hienosti keskelle, lähtee keskittämään kohti Sadikia. Sadik pääsee tekemään. Vinstantalainen antaa käsivirrettä, tämmöistä ei ole. Sadik antaa hyvin Sukunda. Sukunda pallo. Siellä on Jesse Huhtala. Mutta Ansamo. Sukunda. Sukunda nousee jo boksiin. Se nyt tulee hyvä pallo Usman Saleelle. Nesua Sukundalle. Nyt aletaan olla keskityssektorilla. Sukunda lähteekin keskittämään, josta löytyy Sadik, joka pääsee. Aula tulee hyvin väliin. Sukunda. Sukunda lähtee keskittämään, josta löytyykin Peppo pelaajia. Sua tulee hienosti väliin. Sukunda pelaa pystyyn Esualle. Esualla on nyt tila. KTPn prässi pois. Sukunda hakee pitkään palloa Heikkistä. Heikkinen löytyy. Sukunda, nyt on Sukundalla tilaa. Pelaa pystyyn Usman Saleelle. Nyt on Saleella tila. Joka on keskityspaikalla. Haastaa vielä, lähtee syöttämään, löytää Irfan Sadikin boksista, joka laukkaa. Sompo kääntyy ja pelaa pallon laitaan, sieltä lähtee liikkeelle Sakari Sukunda. Ja tulee hyvän oloisesti kohti KTP-boksia, pelaa pallon viereen suoraan, ja suoraan kääntää vasemmalle. Esua Sukundalle. Sukunda haastaa hyvin. Haastaa erittäin hyvin, pelaa Suoraniemelle yhteen. Sukunda. Sukunda ottaa itselleen tilaa, ei kuitenkaan vähän liian pitkäksi jää tuo Sukundan. Heikkinen löytää hyvin Sukundan kymppialueelta.
hankala, mutta Lepolla torjuu tilanteen, ei saa lukittua palloa itselleen. Sukunda haastaa loistavasti, meneekin ohi siinä ja Paavola joutuu vetämään Sukunda. Puolustus pääsee väliin. Sukunda, tilanne jatkuu. Sukunda lähtee. Sadi. Sitten Sukunda. Muuttava siellä vääntä oli. Keltapaitaisella Sukunda. Ja laidalle nyt on Jeff Edeen paikka, mutta hiemankaan. Palloa sieltä Veikkasen kautta. Sukundaa. Sukunda. Tätä haastamaan erittäin hyvin. Puhtalalle. Sukunda pelaa loistavasti. Auttamaan Lannströmiä ja Järvistä. Sukunda saa pallon. Haltuun ylös. Hänen sieltä teki pikkusen pitkäksi. Ja Kikkale siinä. Mutta sieltä vaan prässin alta kuitenkin Pepu pääsee hyvin tavallaan pois. Pepu keskellä nyt lähtee sitten Pepu. Edetään pisteet. Samu Suoraniemen kanssa. Suoraniemi. Suopo levittää Esualle oikeaan laitaan. Sukunda Esua. Loistava seinäpeli. Lähtee keskittämään, josta Lössä nyt pitäisi klassisen Pepokin keksiä. Teko sitä jotain sitten vaihtopelaajien myötä. Paikkoja. Sukunda. Levittää oikeaan laitaan. Talvinen Zombolle. Siinä sitten aukeaa hetken tilaa jopa Sakari Sukundalle lähtee nostamaan. Antola. Nevä. Nevä, mutta hyvin tulee jälkeen. Sukunda tällä kertaa katkaa. Nevä. Nevä syöttö epäonnistuu. Hän pääsee Sukunda jälleen nousemaan. Laidalta löytyy jälleen Sambo. Sukunda tulee siihen haastamaan. Ihalainen. Ja näin tulee prässi ja Sukunda nappaa pallon. Sukunda täyteen vauhtiin, mukana on myös Sadik. Ja katsotaan, pystyykö siellä Sukunda vetämään. Joo, tässä ollaan. Hyvä katko. Keskellä Ebuka. Ebuka suojaa hyvin, ei lähde laukomaan. Tulee sieltä vetopaikkaa, ei pääse laukomaan tilanteessa. Rintamäki hyvin puolustaa tilanteen. Sukunda. Talana. Kalvinen Sampo pääsee väliin.